talouden kautta voi vaikuttaa yhteiskunnassa ihan kaikilla tasoilla, eikä me ollaan valtakunnallinen puolue, toimitaan kunnissa ja sitten tietenkin eduskunnassa. Ja puoluetoimintaan voi lähteä jokainen mukaan, joka kokee nämä meidän ajamat asiat tärkeiksi. Meille tärkeitä asioita on ihmisarvo ja tämmöinen, voisi sanoa, että me puhutaan myös sosiaalista markkinataloudesta, eli halutaan kannustaa ihmisiä esimerkiksi yrittäjyyteen ja pitämään huolta lähimmäisistä ja lähiyhteisöistänsä ja toimimaan aktiivisesti. Mutta sitten samaan aikaan pidetään huolta heikoimmista, eli meillä nämä kaksi asiaa yhdistyy tässä puolueessa ja siinä ollaan aivan ainutlaatuisia Suomessa ja tämmöistä inhimillistä otetta päätöksiin tahdotaan tuoda. Minä lähdin mukaan sen takia, koska haluan olla mukana tekemässä KD:n politiikkaa, koska ne arvot ovat minulle tärkeitä. Haluaisin rohkaista nimenomaan niin, että tämä on mukavaa yhdessäoloa eikä ollenkaan virallista toimintaa. Kun on pienet ympyrät täällä, niin ollaan kovinkin epämuodollisia ja kokoonnutaan pienesti eikä vaadita myöskään ihmisiltä liikaa. Toivoisin, että ihmiset lähtisivät rohkeasti mukaan. KD:ssä pääsee vaikuttamaan oikeastaan niin paljon kuin tietyllä tavalla itse haluaa. Ja tämä KD on myöskin sellainen, koska tämä on arvopuoli, niin täällä pystyy ihan oikeasti kristillisen arvojen mukaista politiikkaa tekemäänkin. KD on vahva, hyvä puolue ja meillä on aina ollut tämä inhimillinen ote asioihin ja ihmisten tärkeys päätekijänä. Ja sitä haluan korostaa kaikessa toiminnassa, että ihmiset päättää asiat, ihmiset ratkaisee ne ja kaikki päätökset vaikuttaa meihin ihmisiin. Et pitää muistaa se, mitä markkinavoimia ei ole, vaan kaiken takana aina ihminen ja meidän yhteiset päätökset vaikuttaa meidän yhteiseen elämään kuntatasolla. Mä toivon, että KD on semmoinen vastavoima. Nyt on jotenkin aika kylmät tuulet puheltaa yhteiskunnassa tällä hetkellä. Ihmisiä ajatellaan aika lailla vaan taloudesta käsin ja jotenkin unohdetaan se, että viime kädessä kaikki nämä yhteiskunnan rakenteet on sitä varten olemassa, että ihmiset vois hyvin ja vois elää onnellista elämää. Ja kaikki muu on ikään kuin välineitä sitten sen toteuttamiseen. Ja jos tämä unohtuu ja aletaankin puhumaan rahasta ja taloudesta, tai jostain muista periaatteista ikään kuin ohi tämän ihmisten hyvinvoinnin, niin silloin mun mielestä mennään pieleen. Eli mä toivon, että KD:n kautta ollaan vastavoimana tuomassa ihmistä esille ja myös sitä, että jokainen itse aktiivisesti voi siinä lähiyhteisössään toimia yhteisen hyvinvoinnin eteen ihan semmoisella välittämisellä siinä omassa elinympäristössänsä.